PenguinAudiobook.com. Good morning. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Good day. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Good afternoon. Hyvää iltapäivää. Hyvää iltapäivää. Good night. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Please. Ole kiltti. Ole kiltti. You are welcome. Ole tervetullut. Olet tervetullut. Yes. Joo. Joo. No. Ei. Ei. Good. Hyvä. Hyvä. Bad. Huono. Huono. Nice to meet you. Hauska tavata. Hauska tavata. Where are you from? Mistä olet kotoisin? Mistä olet kotoisin? What do you do? Mitä sinä teet? Mitä sinä teet? What is your phone number? Mikä on puhelinnumerosi? Mikä on puhelinnumerosi? Thanks so much. Kiitos paljon. Kiitos paljon. I am sorry. Olen pahoillani. Olen pahoillani. That sounds great. Se kuulostaa hienolta. Se kuulostaa hienolta. I do not understand. En ymmärrä. En ymmärrä. Could you repeat that, please? Voisitko toistaa sen, kiitos. Voisitko toistaa sen, kiitos. Can you help me? Voitko auttaa minua? Voitko auttaa minua? How much does this cost? Kuinka paljon tämä maksaa? Kuinka paljon tämä maksaa? How can I help you? Kuinka voin olla avuksi? Kuinka voin olla avuksi? Please call me. Soita minulle. Soita minulle. No problem. Ei ongelmaa. Ei ongelmaa. Happy birthday. Hyvää syntymäpäivää. Hyvää syntymäpäivää. Be careful. Ole varovainen. Ole varovainen. Don't worry. Älä huoli. Älä huoli. Help. Auta. Auta. How are you? Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? I can't hear you. En kuule sinua. En kuule sinua. I don't like it. En pidä siitä. En pidä siitä. If you need my help, please let me know. Jos tarvitset apuani, kerro siitä minulle. Jos tarvitset apuani, kerro siitä minulle. I love you. Rakastan sinua. Rakastan sinua. I'm happy. Olen iloinen. Olen iloinen. I'm very busy. I don't have time now. Minä olen erittäin kiireinen. Minulla ei ole aikaa nyt. Minä olen erittäin kiireinen. Minulla ei ole aikaa nyt. I think it's very good. Minusta se on erittäin hyvä. Minusta se on erittäin hyvä. Just a moment. Hetki vain. Hetki vain. Of course. Tietysti. Tietysti. PenguinAudiobook.com. Two. This is very important. Tämä on hyvin tärkeää. Tämä on hyvin tärkeää. I want. Haluan. Haluan. I don't want. En halua. En halua. Where?
Missä? Missä? Where is? Missä on? Missä on? Where is the toilet? Missä on vessa? Missä on vessa? How much? Kuinka paljon? Kuinka paljon? How much does it cost? Or, how much costs it? Paljonko se maksaa? Tai kuinka paljon se maksaa? Paljonko se maksaa? Tai kuinka paljon se maksaa? Clock, a clock. Kello, kello. Kello, kello. What time? Mikä aika? Mikä aika? At what time? Mihin aikaan? Mihin aikaan? You have. Sinulla on. Sinulla on. Do you have you? Onko sinulla, oletko sinä? Onko sinulla, oletko sinä? I understand. Ymmärrän. Ymmärrän. I don't understand. En ymmärrä. En ymmärrä. Do you understand? Ymmärrätkö? Ymmärrätkö? It is. Se on. Se on. Is it? Onko se? Onko se? Where is the train station? Missä on juna-asema? Missä on juna-asema? Where are the toilets, please? Missä kaksois WC, kiitos. Missä kaksois WC, kiitos. To the train station, please. Rautatieasemalle, kiitos. Rautatieasemalle, kiitos. To the airport, please. Lentokentälle, kiitos. Lentokentälle, kiitos. I would like. Haluaisin. Haluaisin. I would like a taxi. Haluaisin taksin. Haluaisin taksin. My name is Anders. What's your name? Nimeni on Anders. Mikä sinun nimesi on? Nimeni on Anders. Mikä sinun nimesi on? My name is Maria. Minun nimeni on Maria. Minun nimeni on Maria. Your surname. Sukunimesi. Sukunimesi. What is your job? Mikä on sinun työsi? Mitä teet työksesi? Mikä on sinun työsi? Mitä teet työksesi? I'm a photographer. Olen valokuvaaja. Olen valokuvaaja. What do you study? Mitä sinä opiskelet? Mitä sinä opiskelet? I'm studying English. Opiskelen englantia. Opiskelen englanti. Opiskelen englantia. Opiskelen englanti. Where do you live? Missä sinä asut? Missä sinä asut? What's your name? Mikä sinun nimesi on? Mikä sinun nimesi on? My name is Anna Pettersson. Nimeni on Anna Pettersson. Nimeni on Anna Pettersson. Where do you come from? Mistä tulet? Mistä olet kotoisin? Mistä sinä olet kotoisin? Mistä tulet? Mistä olet kotoisin? Mistä sinä olet kotoisin? I come from Uppsala, but I live in Stockholm. Olen kotoisin Uppsalasta, mutta asun Tukholmassa. Olen kotoisin Uppsalasta, mutta asun Tukholmassa. What is your profession? Mikä on ammattisi? Mikä on ammattisi? I'm a bus driver. Olen linja-auton kuljettaja. Olen linja-auton kuljettaja. PenguinAudiobook.com. Thanks and goodbye. Kiitos ja hyvästit. Kiitos ja hyvästit. Goodbye. Hyvästi. Hyvästi. What's the weather? Millainen sää on? Mikä on sää?
Millainen sää on? Mikä on sää? What would you like to eat? Mitä haluaisit syödä? Mitä haluaisit syödä? Thanks a lot. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Thank you. Kiitos kiitoksia. Kiitos kiitoksia. Hotel Bellman, good morning. Hotel Bellman, hyvää huomenta. Hotel Bellman, hyvää huomenta. Good morning. Do you have a vacant room? Hyvää huomenta. Onko sinulla vapaata huonetta? Hyvää huomenta. Onko sinulla vapaata huonetta? For one person. Yhdelle henkilölle. Yhdelle henkilölle. Yes, for one person. Kyllä, yhdelle henkilölle. Kyllä, yhdelle henkilölle. For today. Tänään. Tänään. No, for tomorrow. Ei, huomiseksi. Ei, huomiseksi. For one night. Yhdeksi yöksi. Yhdeksi yöksi. No, for six nights. Ei, kuudeksi yöksi. Ei, kuudeksi yöksi. Yes, we have a vacant room. Kyllä, meillä on tyhjä huone. Kyllä, meillä on tyhjä huone. Oh, that's great. How much is it? Oi, se on hienoa. Paljonko se on? Oi, se on hienoa. Paljonko se on? 100 euros per night. 100 euroa per yö. 100 euroa per yö. What would you like to eat? Mitä haluaisit syödä? Mitä haluaisit syödä? Two special sandwich, please. Kaksi erityistä voileipää, kiitos. Kaksi erityistä voileipää, kiitos. And to drink. Ja juoda. Ja juoda. A large lager and water, please, after the meal. Suuri lager ja vesi, kiitos, ruoan jälkeen. Suuri lager ja vesi, kiitos, ruoan jälkeen. Can I pay? Voinko maksaa? Voinko maksaa? Certainly. That will be 18 euros. Varmasti. Se maksaa 18 euroa. Varmasti. Se maksaa 18 euroa. Thanks. The train is delayed, unfortunately. Kiitos. Valitettavasti jona on myöhässä. Kiitos. Valitettavasti jona on myöhässä. Yes, there's a football match at Madrid. Kyllä, Madridissa on jalkapalloottelu. Kyllä, Madridissa on jalkapalloottelu. Yes, I'm going there too. When will the train come? Kyllä, minäkin menen sinne. Milloin jona tulee? Kyllä, minäkin menen sinne. Milloin jona tulee? In half an hour. When does the match start? Puolessa tunnissa. Milloin ottelu alkaa? Puolessa tunnissa. Milloin ottelu alkaa? I would like a ticket for traveling. Haluaisin matkalipun. Haluaisin matkalipun. A ticket to. Lippukohteeseen. Lippukohteeseen. The train to Madrid. Joona Madridiin. Joona Madridiin. The train from Madrid. Joona Madridista. Joona Madridista. The train from Madrid to Paris. Joona Madridista Pariisiin. Joona Madridista Pariisiin. First. Ensimmäinen. Ensimmäinen. First class. Ensimmäinen luokka. Ensimmäinen luokka. Second class. Toinen luokka. Toinen luokka. A one-way ticket. Menolippu. Menolippu. A round trip ticket. Menopaluulippu. Menopaluulippu.
No smoking, no smoker. Ei tupakoida, ei tupakoida. Ei tupakoida, ei tupakoida. EnguinAudiobook.com. Where is the bus to Munich? Missa on bussi Müncheniin? Missa on bussi Müncheniin? Which number? Mikä numero? Mikä numero? Which seat? Mikä istuin? Mikä istuin? Seat number 5. Istuin numero 5. Istuin numero 5. The seat reservation ticket. Istuimen varauslippu. Istuimen varauslippu. The timetable, the schedule. Aikataulu, aikataulu. Aikataulu, aikataulu. The first train. Ensimmäinen joona. Ensimmäinen joona. The second train. Toinen joona. Toinen joona. The next train. Seuraava joona. Seuraava joona. The last train. Viimeinen joona. Viimeinen joona. The money. Rahaa. Rahaa. The bank. Pankki. Pankki. Where is the bank? Missä on pankki? Missä on pankki? The currency exchange office. Valuutanvaihtotoimisto. Valuutanvaihtotoimisto. I would like to change some money. Haluaisin vaihtaa rahaa. Haluaisin vaihtaa rahaa. To buy. Ostaa. Ostaa. I would like to buy euros. Haluaisin ostaa euroja. Haluaisin ostaa euroja. The exchange rate. Valuuttakurssi. Valuuttakurssi. What is the exchange rate? How is the exchange rate? Mikä on valuuttakurssi? Miten valuuttakurssi on? Mikä on valuuttakurssi? Miten valuuttakurssi on? I would like a better room. Haluaisin paremman huoneen. Haluaisin paremman huoneen. I would like a room with a bathroom. Haluaisin huoneen, jossa on kylpyhuone. Haluaisin huoneen, jossa on kylpyhuone. How much does it cost? Paljonko se maksaa? Paljonko se maksaa? Very expensive. Erittäin kallis. Erittäin kallis. It's too expensive. Se on liian kallis. Se on liian kallis. Do you have a cheaper room? Onko sinulla halvempaa huonetta? Onko sinulla halvempaa huonetta? Do you have the key? Onko sinulla avain? Onko sinulla avain? It works. Se toimii. Se toimii. It does not work. Se ei toimi. Se ei toimi. The shower is broken. Suihku on rikki. Suihku on rikki. I would like to make a reservation. I would like to reserve a room. Haluaisin tehdä varauksen. Haluaisin varata huoneen. Haluaisin tehdä varauksen. Haluaisin varata huoneen. To the right. Oikealle. Oikealle. To the left. Vasemmalle. Vasemmalle. Turn to the right, or go you to the right. Käänny oikealle, tai siirry oikealle. Käänny oikealle, tai siirry oikealle. Turn to the left. Käänny vasemmalle. Käänny vasemmalle. Straight ahead. Suoraan eteenpäin. Suoraan eteenpäin. The corner. Nurkka. Nurkka. Around the corner. Kulman takana. Kulman takana. The street. Katu. Katu.
PenguinAudiobook.com. Five. The other side of the street. Kadun toiselle puolelle. Kadun toiselle puolelle. The end of the street. Kadun päässä. Kadun päässä. As far as to the bank. Pankkiin asti. Pankkiin asti. As far as to the corner. Kulmaan asti. Kulmaan asti. To the end of the street. Kadun loppuun. Kadun loppuun. For how many persons? Kuinka monelle henkilölle? Kuinka monelle henkilölle? I would like a table for two. Haluaisin kahden hengen pöydän. Haluaisin kahden hengen pöydän. I would like this table. Haluaisin tämän pöydän. Haluaisin tämän pöydän. I would like that one over there. Haluaisin sellaisen sinne. Haluaisin sellaisen sinne. Another table. Toinen pöytä. Toinen pöytä. Do you have another table? Onko sinulla toinen pöytä? Onko sinulla toinen pöytä? The window. Ikkuna. Ikkuna. Near the window, or in the nearness of the window. Ikkunan lähellä tai ikkunan läheisyydessä. Ikkunan lähellä tai ikkunan läheisyydessä. The menu, please. Valikko, kiitos. Valikko, kiitos. The bill, please. Lasku, kiitos. Lasku, kiitos. Included. Mukana. Mukana. Is the service included? Onko palvelu mukana? Onko palvelu mukana? I would like to pay, please. Haluaisin maksaa, kiitos. Haluaisin maksaa, kiitos. Two coffees, please. Kaksi kahvia, kiitos. Kaksi kahvia, kiitos. Would you like a dessert? Haluaisitko jälkiruokaa? Haluaisitko jälkiruokaa? How much does this cost? Kuinka paljon tämä maksaa? Kuinka paljon tämä maksaa? I would like something cheaper. Haluaisin jotain halvempaa. Haluaisin jotain halvempaa. I would like something like this. Haluaisin jotain tällaista. Haluaisin jotain tällaista. I am looking for. Etsin. Etsin. No, not like that. Ei, ei näin. Ei, ei näin. Many thanks. Paljon kiitoksia. Paljon kiitoksia. You're welcome. Ole hyvä. Ole hyvä. This year. Tämä vuosi. Tämä vuosi. Next year. Ensi vuonna. Ensi vuonna. Last year. Viime vuonna. Viime vuonna. In 2 days. Kahden päivän päästä. Kahden päivän päästä. Within 2 days. Kahden päivän kuluessa. Kahden päivän kuluessa. 2 days ago. Kaksi päivää sitten. Kaksi päivää sitten. 2 times. Kaksi kertaa. Kaksi kertaa. 3 times. Kolme kertaa. Kolme kertaa. 1 more time. Vielä kerran. Vielä kerran. Again. Uudelleen. Uudelleen. On time. Ajallaan. Ajallaan. PenguinAudiobook.com.
6. How late is it? Kuinka myöhäistä on? Kuinka myöhäistä on? 8 o'clock. Kello 8. Kello 8. It's 1 o'clock. Kello on 1. Kello on 1. It's 8 o'clock. Kello on 8. Kello on 8. A quarter past 8. Varttia yli 8. Varttia yli 8. 8 hours and 15 minutes. 8 tuntia ja 15 minuuttia. 8 tuntia ja 15 minuuttia. Half past 8, half 9. Puoli 9, puoli 9. Puoli 9, puoli 9. A quarter to 9. Varttia vaille 9. Varttia vaille 9. 8 hours and 50 minutes. 8 tuntia ja 50 minuuttia. 8 tuntia ja 50 minuuttia. 10 minutes to 9. 10 minuutista 9. 10 minuutista 9. 8 o'clock in the morning. Kello 8 aamulla. Kello 8 aamulla. 4 o'clock in the afternoon. Kello 4 iltapäivällä. Kello 4 iltapäivällä. 8 o'clock at night. Kello 8 yöllä. Kello 8 yöllä. Who? Kuka? Kuka? Who is it? Kuka se on? Kuka se on? What? Mitä? Mitä? What is it? Mikä se on? Mikä se on? What is this? What is that? Mikä tämä on? Mikä tuo on? Mikä tämä on? Mikä tuo on? What is that over there? Mitä se siellä on? Mitä se siellä on? What did you say? Mitä sanoit? Mitä sinä sanoit? Mitä sanoit? Mitä sinä sanoit? What did you say? What were you saying? Mitä sanoit? Mitä tarkoitit? Mitä sanoit? Mitä tarkoitit? When? Kun. Kun. When does the train depart? Milloin juna lähtee? Milloin juna lähtee? Where? Missä? Jossa? Missä? Jossa? Where is the subway? Missä on metro? Missä metro? Missä on metro? Missä metro? Which? Kumpi? Kumpi? Which bus travels to Hamburg? Mikä bussi kulkee Hampuriin? Mikä bussi matkustaa Hampuriin? Mikä bussi kulkee Hampuriin? Mikä bussi matkustaa Hampuriin? Why? Miksi? Miksi? Why not? Miksi ei? Miksi ei? How? Miten? Miten? How's it going? How goes it? Miten menee? Miten menee? Miten menee? Miten menee? How are you? Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? How much? Kuinka paljon? Kuinka paljon? How many? Kuinka monta? Kuinka monta? How many kilometers? Kuinka monta kilometriä? Kuinka monta kilometriä? How far? Kuinka kaukana? Kuinka kaukana? Do you want? Haluatko? Haluatko? Would you like? Haluaisitko? Haluaisitko? PenguinAudiobook.com. Seven. I speak German. Puhun saksaa. Puhun saksaa. I do not speak Spanish. En puhu espanjaa. En puhu espanjaa. Do you speak Spanish?
Puhutko espanjaa? Puhutko espanjaa? A little. Vähän. Vähän. From here to there. Täältä sinne. Täältä sinne. At the railway station. Rautatieasemalla. Rautatieasemalla. On the platform. Alustalla. Alustalla. In the train. Junassa. Junassa. I'm studying. I'm learning. Opiskelen. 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 I study. I'm majoring in. Opiskelen. Olen pääaineena. Opiskelen. Olen pääaineena. I am going. I'm leaving. Olen menossa. Olen lähdössä. Olen menossa. Olen lähdössä. Stop. Lopettaa. Lopettaa. Stop here. Pysähdy tähän. Pysähdy tähän. It's okay. Se on okei. Se on okei. I can. I am able to. Voin. Pystyn. Voin. Pystyn. Can I? Voinko? Voinko? May I? Saanko? Saanko? May I have? Saisinko? Saisinko? To be called. Kutsuttavaksi. Kutsuttavaksi. My name is, I am called. Nimeni on, minua kutsutaan. Nimeni on, minua kutsutaan. From which country? Mistä maasta? Mistä maasta? From which country do you come? Mistä maasta tulet? Mistä maasta tulet? I come. Minä tulen. Minä tulen. I come from the United States. Olen kotoisin Yhdysvalloista. Olen kotoisin Yhdysvalloista. There is, there are, it gives. Siellä on. On, se antaa. Siellä on, on, se antaa. There was, there were, it was giving. Oli, oli, se oli antaa. Oli, oli, se oli antaa. I love. Rakastan. Rakastan. I like. Minä pidän. Minä pidän. Do you like? Pidätkö? Pidätkö? Excuse me. Anteeksi. Anteeksi. Pardon me. Anteeksi kuinka. Anteeksi kuinka. I have. Minulla on. Minulla on. Of course. Tietysti. Tietysti. Certainly. Varmasti. Varmasti. Do you have an English menu? Onko sinulla englanninkielinen menu? Onko sinulla englanninkielinen menu? Let's go. Mennään. Mennään. How does one say? Miten joku sanoo? Miten joku sanoo? Attention. Huomio. Huomio. PenguinAudiobook.com. Eight. Please repeat that. Toista se. Toista se. I want. Minä haluan. Minä haluan. I do not want. Minä en halua. Minä en halua. I do not want to go. En halua mennä. En halua mennä. I do not want a book. I want no book. En halua kirjaa. En halua kirjaa. En halua kirjaa, en halua kirjaa. I would like. Haluaisin. Haluaisin. I would not like. En pitäisi. En pitäisi. I would not like to travel. En haluaisi matkustaa.
En haluaisi matkustaa. I would not like dessert. En haluaisi jälkiruokaa. En haluaisi jälkiruokaa. I have. Minulla on. Minulla on. I do not have, or I have no. Minulla ei ole, tai minulla ei ole. Minulla ei ole, tai minulla ei ole. It is. Se on. Se on. It is not. Se ei ole. Se ei ole. You have. Sinulla on. Sinulla on. You don't have, or you have no. Sinulla ei ole, tai sinulla ei ole. Sinulla ei ole, tai sinulla ei ole. I know. Tiedän. Tiedän. I don't know. Minä en tiedä. Minä en tiedä. I understand. Ymmärrän. Ymmärrän. I don't understand. En ymmärrä. En ymmärrä. I speak English. Minä puhun englantia. Minä puhun englantia. I don't speak Spanish. En puhu espanjaa. En puhu espanjaa. I like. Minä pidän. Minä pidän. I don't like. En tykkää. En tykkää. There is, there are. On, on. On, on. There is not, there are not. Ei ole, ei ole. Ei ole, ei ole. The beauty salon. Kauneussalonki. Kauneussalonki. He is big. Hän on iso. Hän on iso. Is he big? Onko hän iso? Onko hän iso? Is it big? Onko se iso? Onko se iso? You have a car. Sinulla on auto. Sinulla on auto. Do you have a car? Onko sinulla autoa? Onko sinulla autoa? The train is at the station. Joona on asemalla. Joona on asemalla. Is the train at the station? Onko Joona asemalla? Onko Joona asemalla? You understand. Sinä ymmärrät. Sinä ymmärrät. Do you understand? Ymmärrätkö? Ymmärrätkö? It's too big. Se on liian iso. Se on liian iso. Is it too big? Onko se liian iso? Onko se liian iso? There is, there are. On, on. On, on. EnguinAudiobook.com. Nine. Is it far from here? Onko se kaukana täältä? Onko se kaukana täältä? You want. Haluat. Haluat. Do you want? Haluatko? Haluatko? It is. Se on. Se on. Is it? Onko se? Onko se? What is it? Mikä se on? Mikä se on? There is a room with a shower. Huoneessa on suihku. Huoneessa on suihku. Is there a room with a shower? Onko huoneessa suihku? Onko huoneessa suihku? I must, I have to. Minun täytyy, minun täytyy. Minun täytyy, minun täytyy. I must buy. Minun täytyy ostaa. Minun täytyy ostaa. I must buy a ticket to travel. Minun on ostettava matkalippu. Minun on ostettava matkalippu. I should. Minun pitäisi. Minun pitäisi. How old are you? Kuinka vanha olet? Kuinka vanha olet? Where do you live? Missä sinä asut? Missä sinä asut? Show me. Show it to me. Näytä minulle, näytä se minulle. Näytä minulle, näytä se minulle. Slow down. Hidasta.
Idästä. I want to go. Haluan mennä. Haluan mennä. Do you have something else? Onko sinulla jotain muuta? Onko sinulla jotain muuta? The opposite of big. Suurten vastakohta. Suurten vastakohta. I don't know the word. En tunne sanaa. En tunne sanaa. That means. Se tarkoittaa. Se tarkoittaa. Does that mean? Tarkoittaako se? Tarkoittaako se? What does that mean? Mitä tuo tarkoittaa? Mitä tuo tarkoittaa? What is that called? How is that called? Mikä sen nimi on? Miten sitä kutsutaan? Mikä sen nimi on? Miten sitä kutsutaan? How does one say please in German? Kuinka sanotaan kiitos saksaksi? Kuinka sanotaan kiitos saksaksi? I need. Tarvitsen. Tarvitsen. Where is Mitchell's suitcase? Missä Mikaelin matkalaukku on? Missä Mikaelin matkalaukku on? Very well. Hyvä on. Hyvä on. Of course, it's clear. Tietysti, se on selvää. Tietysti, se on selvää. Okay. Ok. Ok. Okay, no problem. Ok ei ongelmaa. Ok ei ongelmaa. Not bad. Ei paha. Ei paha. It's not bad. Se ei ole huono. Se ei ole huono. It's good. Se on hyvä. Se on hyvä. I'm hungry. Olen nälkäinen. Olen nälkäinen. I'm thirsty. Olen janoinen. Olen janoinen. I'm hot. Olen kuuma. Olen kuuma. I'm cold. Minulla on kylmä. Minulla on kylmä. PenguinAudiobook.com. I'm tired. Olen väsynyt. Olen väsynyt. It's nice weather. It's beautiful weather. On kiva sää, kaunis sää. On kiva sää, kaunis sää. It's cold. Se on kylmä. Se on kylmä. It's warm. On lämmin. On lämmin. It's cool. Siistiä. Siistiä. It's sunny. On aurinkoista. On aurinkoista. It's windy. On tuulista. On tuulista. Excuse me, please. When does the next train to Madrid leave? Anteeksi, milloin seuraava juna Madridiin lähtee? Anteeksi, milloin seuraava juna Madridiin lähtee? The train leaves in 10 minutes. Joona lähtee 10 minuutin kuluttua. Joona lähtee 10 minuutin kuluttua. It leaves at 10 o'clock in the morning. Se lähtee aamulla 10:00. Se lähtee aamulla 10:00. How much does a ticket cost? Paljonko lippu maksaa? Paljonko lippu maksaa? First or second class? Ensimmäinen vai toinen luokka? Ensimmäinen vai toinen luokka? Second class, please. Toinen luokka, kiitos. Toinen luokka, kiitos. It's 200 euros. That makes 200 euros. Se on 200 euroa. Se tekee 200 euroa. Se on 200 euroa. Se tekee 200 euroa. Tomorrow at 10 a.m. Or, he would like a ticket for the train to Paris. Huomenna kello 10, tai hän haluaisi lipun Pariisiin kulkevaan junaan. Huomenna kello 10,
Tai hän haluaisi lipun Pariisiin kulkevaan junaan. Excuse me, please, where is the bus to the beach, or, from, where departs the bus to the beach? Anteeksi, missä on bussi rannalle, tai, mistä, lähtee bussi rannalle? Anteeksi, missä on bussi rannalle, tai, mistä, lähtee bussi rannalle? Over there, on the left. Siellä, vasemmalla. Siellä, vasemmalla. Which one? There are many. Kumpi? On paljon. Kumpi? On paljon. It's the number 5. Se on numero 5. Se on numero 5. Thank you very much. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Does this bus go to the beach? Meneekö tämä bussi rannalle? Meneekö tämä bussi rannalle? No, the number 5 goes to the beach. Ei, numero 5 menee rannalle. Ei, numero 5 menee rannalle. At what time does the last bus for the beach depart? Mihin aikaan viimeinen bussi lähtee rannalle? Mihin aikaan viimeinen bussi lähtee rannalle? The last bus leaves at 5:20 o'clock. Viimeinen bussi lähtee kello 50. Viimeinen bussi lähtee kello 50. Excuse me, please, where is the nearest bank? Anteeksi, missä on lähin pankki? Anteeksi, missä on lähin pankki? What do you need? Mitä tarvitset? Mitä tarvitset? I would like to change some money. Haluaisin vaihtaa rahaa. Haluaisin vaihtaa rahaa. There is a bank on the other side of the street, on the right. Kadun toisella puolella oikealla on pankki. Kadun toisella puolella oikealla on pankki. What is the rate of exchange today? Mikä on valuuttakurssi tänään? Mikä on valuuttakurssi tänään? It's $1.22 per euro. Hinta 1,22 dollaria euro. Hinta 1,22 dollaria euro. I would like to buy euros. Haluaisin ostaa euroja. Haluaisin ostaa euroja. How many? Kuinka monta? Kuinka monta? I would like to change $100. Haluaisin vaihtaa 100 dollaria. Haluaisin vaihtaa 100 dollaria. I would also like some coins, please. Haluaisin myös kolikoita, kiitos. Haluaisin myös kolikoita, kiitos. There you are. Siellähän sinä olet. Siellähän sinä olet. Thank you very much. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Excuse me, please. Do you still have rooms to rent? Excuse me, please. Do you still have rooms free? Anteeksi, onko teillä vielä vuokraattavia huoneita? Anteeksi, onko teillä vielä vapaita huoneita? Anteeksi, onko teillä vielä vuokraattavia huoneita? Anteeksi, onko teillä vielä vapaita huoneita? Yes, of course. Totta kai. Totta kai.